Omasta puolestani haluan toivottaa teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi. Katson aina viittomakieliset uutiset. Kiitos paljon näistä viittomakielisiä tapaamassa. Näkyy tuntimäärä. Hän toivoi, että ei olisi pelkästään Välityksellä. Sujunut. Hoidan palvelun kautta kaikki omat asiani, kuten kauppatilaukset ja muun yhteydenpidon kauppojen kanssa, jos tulee jotain kysyttävää. Yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon toteutumisen esteet meille suomalaisille viittomakielisille